Monelta herää työpäivisin? No mä teen tosi pitkiä päiviä iltaisin, että mä tykkään tehdä illalla töitä. Mä voin tehdä jopa 12 illalla töitä. Mä kirjoitan paljon iltaisin, kun saa kotona rauhassa tehdä. Niin sit jos mun ei ole pakko herätä aikaisin, niin mä voin herätä vasta 10:00. Mutta aika usein mulla on 8:00 aamulta kokouksia ja siitä mä en tykkää yhtään. Mitä huonoja puolia työssäsi on? Kansanedustajana niin voi vaikuttaa tosi paljon asioihin, että voi suojella ympäristöä ja pitää huolta, että ihmisillä on, lapsilla on hyvät koulut ja pitää huolta yhdenvertaisuudesta, että voi ajaa hyviä asioita, mutta ne on myös vaikeita asioita, eikä rankkoja päätöksiä ja rahat ei riitä aina kaikkeen, mihin haluaisi. Ja sitten hallitus ei aina tee niin kuin me halutaan, kun mä oon opposition kansanedustaja, niin sitten se on rankkaa, kun näkee, että asiat menee väärään suuntaan eikä niitä voi korjata. Että se on niin kuin vaativaa työtä. Mikä on kiinnostavinta työssäsi? Kiinnostavinta on se, että kun voi tehdä asioita, joissa tietää, että se auttaa ihmisiä omassa elämässään. Että esimerkiksi sosiaaliturvaa, kun ollaan parannettu 100 eurolla viime hallituskaudella perusturvaa, niin tosi monet ihmiset pärjäs paremmin, ei täytynyt mennä leipäjonoihin ja muuta. Ja sitten kun ihmiset oli kiitollisia siitä, niin tuli tosi iloinen olo. Ja sitten vaikka se, että kun mä olin ympäristöministerinä auttamassa, että Itämeren suojelu meni eteenpäin ja sitten näki, kun vedet puhdistuu, niin siitä tuli tosi hyvä mieli, että huomaa, että päätöksillä on vaikutusta.